kuuliton osa. Eli olemme juhlistamassa 30. ensimmäistä kertaa puunkuurnaajan mestaritittelillä seuraavan tunnin sisällä jotakuta 12 kilpailijasta. Eli oikein lämpimästi teille kaikille tervetulleeksi seuraamaan puunkuurnaajan mestari 2016 finaalia. Ja nyt esitellään kilpailijat. Eli kilpailijat tulevat, heitä on 12, he tulevat olemaan rekassa 2 ja rekassa 1. Mutta juhlallisin menoin tähän eteen otetaan sitten kilpailijat apuneen saattelemana. Ja ensimmäinen pari on Jari Kaarakainen, Saku Simpanen. Kakkosparissa kilpailevat Jari Asikainen ja Kari Heinonen. Pari kolmonen koostuu herrasta nimeltä Janne Pitkänen, Lauri Kotola. Neljännessä parissa toisistaan mittaa ottavat Kai Siren ja Timo Tukiainen. Pari viisi, Niilo Kuulasmaa, Jari Sarajärvi. Ja viimeisessä parissa, mutta ei varmastikaan vähäisimmässä parissa, miehistä mittaa ottavat Markus Lampela ja Tommi Matikainen. Nyt sitten ykkösautossa todellakin Jari Asikainen ja kakkosautossa Kari Heinonen. Eli annetaan esiaplodit kundeille. Ja nyt onkin sitten mielenkiintoinen ja kova pari tässä kilpailun parivaljakossa, nimittäin Jari Asikainen, joka on siis yleisöstä katsottuna vasemmalla tuossa ykkösautossa. Jari Asikainen siis tulee tähän kilpailuun toki 6. kertaa, mutta alkukarsintojen nopeimmalla ajalla. Eli Jari Asikaisen merittilistalle tällä hetkellä nämä faktat. Ja sitten kun katsomme tuonne kakkosnumeron puolelle, siinä on mikkeliläinen Kari Heinonen, jolla vaatimattomasti plakkarissa on 3 mestaruutta, 10. kerta finaalissa ja viime vuoden 2. Eli nyt ollaan isojen asioiden äärellä ja katsellaan, mitä nämä herrat aikaiseksi saavat. Ja tässä vaiheessa varmasti teitä myöskin kiinnostaa se, että mitkä nämä työpelit tässä ovat, niin Volvo FH16 8x4 Ad Wood Pro on tuossa tuo esityöväline ja Loglift 118S nosturilla työskentelevät sitten miehet tuolla omassa työpisteessään. Ja ihan kun tässä silmämääräisesti sanoisin, että nyt mennään todella kovalla vauhdilla ja Jari Kaarakainen ei missään nimessä ainakaan ajan puolesta tällä hetkellä ole tekemässä mitenkään kovin kevyttä aikaa, eli Jari Asikainen oli siis alkukilpailuista nopeimmalla ajalla tänne loppukilpailuun tullut, ja kuten todettua, niin silmä ainakin kertoo, että kova vauhtia mennään tälläkin hetkellä, ja saman tien myöskin toisen yleisö siinä huohti sen merkiksi, että Jari Asikaisen kahmari taisi pikkusen ottaa kiinni ja siitä tarkkasilmäisenä ehkä niitä virheitä sitten osaavat laskea. Mutta kerron teille myös, että Jari Kaarakaisen aika 8.50 ja Kaarakainen tällä hetkellä siis 2.
Henri, kilpailujohtajana, miltä silmäsi näyttää tällä hetkellä, kun toinen pari on noin, puolessa välissä, niin mitä sanot? Kovia aikoja on taas tulossa ja näkee ton ammattimiehen tosiaan. Kiinnittääkö joku erityinen asia sun huomiota tällä hetkellä? Oikeastaan asiakaisella toi nipun pää näyttäisi olevan aika tasainen. Siinä on ainakin niin työlaatu on kohdallaan. Tässä sitten katselet tuonne Heinosen puolelle, niin kuin todettua jo tuossa äsken oli, että ihan ensimmäistä kertaa Pappia kyydissä ei ole Heinonenkaan. Mestarin otteet näkyy. Yleensä saisi vähän enemmän huudella ja hehkuttaa. Tässä mun takana on kyllä aktiivisia miehiä huutelemaan, mutta saisi vähän ääntä tulla enemmän. Tuolla näiden työvälineiden keskellä te näette sitten tuo podiumalueen, eli sinne aikanaan tullaan sitten kärkikolmikkoa juhlistamaan. Ja ihan pienistä asioista ei myöskään maineen ja kunnian lisäksi taistella, nimittäin tänä vuonna voittaja palkitaan 2500 euron Hiabin lahjakortilla. Ja kaikki kolme, ykkönen, kakkonen ja kolmonen, saavat myöskin palkintomahtavan Volvon tehtaille. Ja tämän lisäksi myöskin Tepoi muistaa näitä kilpailijoita, joten varmasti jokainen myöskin tiedostaa sen, että tässä tehdään myöskin, otetaan myöskin sillä saralla miehistä mittaa, mutta siihen on vielä niin paljon aikaa, että nyt ollaan semmoisilla hetkillä, että luulenpa, että ihan kotvasen kuluttua Jari Asikaista tässä huostellaan, nimittäin se on viimeistä vetoa vaille valmis ja yleisö varmasti valmiina antamaan Jari Asikaiselle huikeat aplodit. Jari, äläpä häviä minnekään. Tullaan täältä mikrofonin kanssa sun pakeilles. Sä et mitenkään erityisemmin hymyile, vaikka aika nopea oli varmasti ainakin aika. Minkälainen kokonaisfiilis jäi sulle itsellesi? Ei sitä vielä passo hymyä. Mut hei, analysoipa vähän, että mitä teit ja mitä olisit kenties voinut tehdä toisin, eli minkälaisen suorituksen omasta mielestäsi teit? Kohtalainen suoritus. Olisiko jotain voinut tehdä vielä paremmin? Aika paremmin. Samanteen, kun annetaan siellä Heinoselle myöskin aplodit. Minkälainen tilanne se on, te teette tätä ammatiksenne, eikä yleensä tälleen niin kuin kilpailumielessä. Onko tämä kilpaileminen minkälaista? On se vähän erilaista, mitä tuolla metässä yksinään antaa. Täällä joku verran tämä yleisö. Eli metässä ei yleensä ole ihan näin paljon yleisöä. Hei, kuudes kerta sulle finaalissa. Mihin asetat tämän suorituksen? Vaikea vielä sanoa. Hei, vaikeita on sanoa, mutta annetaan Jari Asikaiselle ja Kari Heinoselle raikuvat aplodit. Puut pitää siis asettaa auton niin, että nosturin puoliset päät ovat tasan. Ja jos päiden poikkeama on uloimman ja sisimmän puun kohdalla suurempi kuin 30 senttiä, tulee lisäaikaa ylimeneltävä osalta sentti. Sekunti per senttimetri. Ja näitä erilaisia virhelaskelmia on sitten muutama muukin. Ja niin kuin huomaatte, niin tuomaristo seuraa siis koko tämän kilpailutapahtuman ja tämän suorituksen ajan tätä itse suoritetta. Ja sen jälkeen tehdään siis tuo loppuaikalaskelma, mutta näistä ei huudella tässä matkan varrella ääneen, vaan tuomaristo saa hiljaisuuden vallitessa tehdä Henkka työtä. Minkä takia näin? Tulosta on, sitten katsotaan, että mikä se lopputulos on, että vältetään turhat spekuloinnit. Ykkösautossa Janne Pitkänen, kakkosessa Lauri Kotola. Thank you.
äsken oli sitten todella moninkertaisia loppukilpailumiehiä täällä. Nyt ollaan sitten vähän suurempien kavereiden äärellä, eli Janne Pitkänen tuossa numero ykkösessä. Hän tulee Kuusamosta ja hänelle tämä kilpailu on ensimmäinen kerta tässä loppukilpailussa. Lauri Kotola puolestaan tulee Savonlinnasta ja hänelle on kyseessä toinen loppukilpailukerta. Eli jos äsken oli mestaruuksia ja finaalikertoja vaikka ja kuinka, nyt sitten katsotaan, että mihin nämä uudet miehet tässä kilpailussa pystyvät. Tästä, mitä tuomarit tarkkailevat, te tietysti tarkkailette omalla silmällänne sitä, mitä tässä koko aika tapahtuu, mutta ehkä semmoinen kiinnostava asia myöskin näistä virheistä kertoakseni teille on se, että vaikka näille ammattilaisille ymmärtääkseni harvoin sitä tässä kilpailussa tapahtuu, että esimerkiksi ajoneuvo tai sen laite vaurioituisi, niin joka tapauksessa tällekin asialle on virheen määrä ja se on 120 sekuntia. Eli 2 minuuttia tulee rangaistusta siitä, mikäli laitteita tai autoa vahingoittaa. Niin ikään, mikäli tuo puu putoaa kahmarista kesken tämän työsuorituksen, niin per puu tulee 30 sekuntia rangaistusta. Eli ollaan aika fatalisten asioiden äärellä ja siellä taisi äsken osua kahmari tuohon pankkoon tuolla oikealla puolella, mutta katsellaan niitä virheiskuja sitten myöhemmin ja huomataan, että täällä vasemmalla puolella vähitellen etenee Janne Pitkänen siihen vaiheeseen, että tukkeja viedään takaisin ja ruvetaan tasamaan päitä ja katsotaan, miten tämä vaihe. Molemmat kilpailijat itse asiassa tässä vaiheessa aika lailla tasassa etenemässä kohti tuolta valmista tukkivaunua. Yleisöstä joku on, tässä vähän katsellaan, että ihan loistavia katselupaikkoja olette löytäneet ympäri tätä osastoa ja aluetta, niin jos sitä joku ei kenties ole ihan 31 kertaa tätä punkurma- ja mestarikilpailua seurannut, niin kerrotaan teille ihan yleisasioita. Eli 20 eri paikkakunnalla tänä keväänä on ollut alkukilpailu ja alkukilpailussa mukana yhteensä 1030 kilpailijaa. Ja heistä kaikista läänettäin tuli paikalle tänne loppukilpailuun 5 läänin voittajat ja 7 parasta kilpailijaa sitten aikojen perusteella. Ja tässä kilpailussa siis 12 kilpailijaa ja heidät on jaettu pareittain sillä lailla, että kilpailijoiden esi-infossa kilpailijat ostivat itselleen niin sanotusti peliparin ja suorituspaikan. Ja jos mietitte, että mihin kohtaan tämä kilpailu kunkin kilpailijan kohdalla päättyy, niin se päättyy siihen kohtaan, kun kuomisto on laskettu kuorman päälle ja kilpailijan käsien ote irtoaa ohjausvivusta. Eli tähän kohtaan tiedätte, että milloin on viimeinen hetki sitten taputtaa, mutta kyllä nuo aika helpottuneita nuo kilpailijoiden omatkin ilmeet siinä vaiheessa näyttävät. Ja vielä kerta kielon päälle, jotta muistamme, että keitä tuolla tällä hetkellä kilpailun äärellä on, niin ykkösautosta löytyy siis Janne Pitkänen ja kakkosessa työtään tekee Lauri Kotola.
Ja tulostaulu löytyy siis täältä tulospalveluautosta. Ja heti kun sinne sitten tuomariston työskentelyn jälkeen tietoja saadaan, niin kerron teille niitä sitten mahdollisimman pikaisesti. Ja palkintojen jakoon asti kannattaa jokaisen täällä tietysti tänään tämän hienon auringon alla olla, koska sen jälkeen kun kilpailu on saatu päätöksenne, niin on juhlallisen palkintojen ja hetki. Ja niin, 30. ensimmäistä kertaa, miettikäähän sitä, minkälaisesta ammattikunnasta ja arvostuksesta on kysymys, kun tätä kilpailua täällä pidetään. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että Lauri Kotola on viime metreillä ottanut aika lailla etulyönti. No nyt on vissiin sillä lailla, että onko saako Kotola nuo kaikki viimeiset tuohon. Näyttäisi siltä, että hän siihen saa nyt eletään. Siinä mielessä viimeisen hetken Lauri Kotolan suorituksen kannalta, että näin voitte antaa Lauri Kotolalle helpottavat aplodit nimittäin. Tämän päivän finaalisuoritus on valmis ja tästä peliparista hän siis ykkösenä nuo käteensä ylös nosti ja kävellään jälleen tuonne Laurin suuntaan ja kysellään vähän tämän parin ykkösen tunnelmia. No niin, Savonlinnan mies. Samalla kun annetaan kilpailukaverille aplodit. Savonlinnan mies, minkälainen fiilis se on sinulle? Äsken jo kysyin sitä, että kun näin niin kuin miehistä otetaan mitta ja kilpailuna tätä tehdään, niin miltä se kilpailumuodossa tuntuu? Onhan se aina hienoa päästä kilpailemaankin tälläkin hommassa. Niin, kuinka paljon sua esimerkiksi jännitti ennen kuin tätä kisaa? Käännytään muuten tonne päin, niin ollaan yleisöön päin. Kuinka paljon sua jännitti ennen tätä kisaa? Se on vähän kuin haalareet peti päällä, niin sitten alkoi sykennutukin. Mä äsken taas sanoin, että harmi, että teille ei ole laitettu sykemittareita. Osaatko yhtään sanoa, että kuinka paljon sydän pamppaili? Aika paljon. Hei, minkälaisen kuinka tyytyväinen olet suorituksesi? Ihan, kyllähän taisi ihan hyvin. Katsotaan, mitä tuonne taululle tulee. Täällä ei varmastikaan tämä koko yleisö ei ole tämän alan ammattimiehiä siinä määrin kuin mitä te olette, niin kerro, että mikä tuossa suorituksessa on se kaikkein haastavin asia? No se, että ei siinä kohdalla ole liikaa puita, että siitä kun tiputtaa puun, niin sitten saa niin paljon virheitä jo, että se on melkein peli siinä. Kuinka paljon sinä olet ihan tätä varsinaista kilpailua varten harjoitellut? Eilen yhden kuorman. Eilen yhden kuorman Lauri kiskasu menemään. Onnea lopputuloksia ja kiitos tästä. Kiitos. Tullaan myöskin tänne yleisön joukkoon. Mikäs tässä lajissa eniten niin kun katsoja silmää viehättää? Lauri Kotola. Lauri Kotola on sun suosikki. Miksi? Savonlinnasta niin kuin meikäläinenkin. Oletko sä myöskin tämän alan työntekijä? Kyllä näin. Miten sä nyt sit samat kuin Lauri Kotola sanoi äsken, että hän yhden rekan nykäseille ja sen verran vaan harjoitteli, niin olisiko Kotolan pitänyt vähän enemmän reenata? Kyllä Lauri on harjoitellut vähän enemmänkin. Lauri siis vaan vähän niin kuin huijas äsken. 30 vuotta on kuulemma Kotola harjoitellut, mutta eilen nykäs sitten semmoisen pienen yhden hetken. Ja tässä tosiaan siis Kai Siren vasemmalla ja Timo Tukiainen oikealla puolella. Ja tämän parivalikon jäljellä vielä kaksi tiukkaa paria edessä. Ja sen jälkeen me tiedämme myöskin lopputuloksia. Nyt kävelään vähän katsomaan, että minkälaista tulostaulukon täydennystä täällä tehdään. Täällä muutosta tapahtuu, mutta odotellaan se hetki, että saadaan vielä nämä äskeiset aikataulut tuonne. Ehkä näyttää siltä, että Jari Asikainen tiiviisti tuota ykköspaikkaa hallussaan edelleen pitää, mutta odotellaan, ei julisteta mitään tässäkään vaiheessa ennen kuin ollaan vielä lopputilanteen äärellä. Kymmentä kappaletta siis noita kuusi tukkeja tuolla on ja niin kuin huomaatte nyt on siis tilanne se, että on
Peijoni siinä taisi tulla sirenille pikkusen ongelmia matkaa ja nyt sitten vaan tiivisti eteenpäin. Tuomaristo seuraa sitten virheitä. Eli Kai Siren täällä vasemmalla puolella ykkösessä ja Timo Tukienen oikealla puolella. Katsotaan miten tilanteet tässä etenevät ja tässä vaiheessa siis kokonaiskilpailun kannalta tärkeää on se, että Tukien pitää siis kertalleen kääntyä tässä kilpailussa. Muuten siis niitä virheitä tulee ihan roppakaupalla ja tuohon pankkoonkaan ei osua sen paremmin puulla kuin kahmarilla saisi, joten siitä sitten ottaa aina vähän niitä virheitä myöskin matkaan. Eli tarkennetaan tosiaan sen verran, että puut saavat siis pankkoihin osua, mutta kahmari ei niihin pankkoihin kilahtaa saa. Eli sen myöskin ihan korvalla kuulee. Eli kahmari ei siis tuohon pankkoon kilauttaa saa. Mutta silmällä kuitenkin näyttää siltä, että huolimatta siitä, että sirenillä pikkusen oli tuossa mutkaa matkassa ja yksi tukki vähän karkasi. Toinen tukki. Joka tapauksessa ei täällä voi. Olisi, no ei katsota mitään meikäläisen ajan määrityksiä, vaan katsellaan miten tämä pari työstään suoriutuu. Joka tapauksessa tietysti siinä vaiheessa, kun yksikin tukki karkaa tästä pääpinosta, niin se pitää hakea paikoille ja se tietysti tietää sitä, että aikaa kuluu aina siinä vaiheessa pikkusen enemmän. Ja kun on tuo tasausvaihe vielä, niin no, jokainen yleisössä voi sitten itse myöskin tätä aikaa ja kokonaisaikaa ja virheiden määrää vähän laskeskella. Jännityksellä, että kumpi näistä autokuppista tällä hetkellä sitten tekee niin voittoisaa työtä tässä parivaljakossa, että tämän parin ykköseksi ajan puolesta suoriutuu kovasti tasaisesti. Mennään tässä vaiheessa. Ehkä silmä sanoo, että viime vuoden mestari saattaisi ottaa tähän kohtaan tuon ykköspaikan, mutta niin kuin teille muutama ja monen kertaan jo sanottu, niin tuo aika tai käsien nosto tässä vaiheessa ei vielä ole se, mikä määrittää lopputilanteen, vaan tuomariston työskentelyn jälkeen loppuajasta loppuaikaan lisätään näitä virheitä, mikäli niitä on tullut, ja sen takia pitää väliaikoja ei tässä vaiheessa kuuluteta, mutta pikkuhiljaa näyttää kuitenkin siltä, että te hyvä yleisö annatte aplodit tässä kohtaa ykkösauton Kai Sirenille, viime vuoden hallitseva mestari. Kai Siren, en tiedä tulkitsenko oikein, mutta voinko tulkita näin, että ihan täydellistä suoritusta et varmasti tänään pystynyt tekemään? Joo, ei tosiaan, että ei taa koskaan loppukilpailussa tippunut kuuta ja se on minuutti lisää, niin peli on aika selvä. Niin, no siis nimenomaan näin. Miten nyt näin pääsi käymään? Voisin kuvitella, että olet ihan yhtä kovahermoinen kaveri kuin mitä nämä kaikki muutkin, mutta kuinkas tänään näin? Tässähän on semmoinen juttu, että koska pitäisi olla aika nopea ja pikkusen riskillä on mentävä tässä loppukilpailussa. Se on pelillä tämmöistä kuulaji. Elikkä riskillä kiskasit menemään hyvä, ja... Hyvä Timo! Hyvä! Niin, hyvä Timo! Onneksi pettynyt loppuun, tässä Timo. Pitäisi olla. No kuinka pettynyt sinä olet? No ainahan se pettyys, mutta toisaalta niin semmoinen niin kuin selkeä virhe, niin se ei, sille ei vaan voi mitään. Ja sanotaan, että kun ei jää sekunnista nyt ainakaan kiinni, niin ei se, se on... Kyllä se... Sanotaan, että voisi tehdä jonkun toisenkinlaisen virheen, mikä harmittaisi ehkä enemmän, mutta toi vaan kuuluu lajiin. Voidaanko me summata tämä kuitenkin näin, että se ei pelaa, joka pelkää, että yritettävä on? No joo, siis kyllä sanon, että
tuolla nyt kärkiaika, vaikka se nyt ei ole kaakka-aikojen lähdekään kovin, niin puitaan paljon, niin kyllä tähän tosissaan yrittää, että sen takia tässä koetettiin riskillä, että onnea vaan Jarille. Ja tuota, tämä on vähän harmi juttu. Jokelan Janne ammattille, Metsän ammattimiehestä lupasi, että mennään Sasvikkiin vähän sitä juhlimaan, mutta en tiedä mennäänkö. Voi laittaa joku lohtujuhat tulee, saa nähdä. Voihan sitä nyt muutenkin juhlia, jos ei vaikka sitten mestaruutta. No voi. Elikkä hän on siis mies, joka on 6 kertaa voittanut mestaruuden ja vähän epäilee, ettei kenties tänään, mutta Jari Sirenille, Kai Sirenille kuitenkin aplodit niin ikään tästä suorituksesta. Autossa numero 1 on siis Viitasaaren mies Niilo Kuulasmaa ja kakkosautossa Kuusamon mies Jari Sarajärvi. Ei mikään ihan hirvittävä pakeri tarvitse tosiaan olla, kun näitä paikkakuntia katselee ja noita alkukilpailujen aikojakin, niin tekee tietysti tietynlaisen ymmärryksen ja vaikutuksen se, että ihan Helsingin yhdessä kyllä tästä työstä nähdäkseni kovin paljon tiedetä, vaan todelliset ammattimiehet ovat ympäri Suomea ja tekevät tätä todella haastavaa, vaativaa ja yksinäistäkin työtä. Ja voisin kuvitella, että sitäkin suuremmalla syyllä on varmasti ihan mukava olla myöskin näin yleisön keskellä. Aika yksinäistä, niin äsken jo sanoin, niin varmasti tuo työ tuolla metsiköissä on. Ja keskellä talvea, kun siellä ollaan, niin ei aina se työolosuhde niin kovasti miellyttäväkään ole. Joten siitäkin syystä on kiva, että tämä kilpailu näkee päivävalo jo 31. kertaa. Ja näyttääkö siltä, että siellä oikealla Jari Sarajärvelle jonkinmoisia ongelmia. Joka tapauksessa tilanne on siis se, että aika lailla tasoissa mennään. Yleensä ottakaa nyt vähän enemmän tilannetta haltuun, niin kyllä te nämä kaverit tunnette, niin huudelkaa ja karjukaa vähän tsemppiä. Pojat, kyllä ne kuulevat tuonne. Älä killu. Neinkö? Mitäkö se tarkoittaa? Neinkö? Ja näin todella tilanne on tulosten suhteen, että se Jari Asikaisen aika oli, en tiedä onko aika lyömätön. Jari Asikainenhan tuli tähän kilpailuun karsintojen nopeimman ajalla. Ja tälläkin hetkellä hänen aikansa 6.06 on edelleen tiukasti tulla ykkösenä. Ja äsken suoritusta vähän manailut Kai Siren. Kai Siren on 7.26 ajalla kakkosena. Ja äskeisistä suorittajista nyt on jo miehet vähän hukassa. Timo Tukianen meni kuitenkin ajalla 6.41 kilpailun kolmanneksi tässä vaiheessa. Eli tällaisessa tilanteessa edetään ja katsellaan, miten sitten Niilo Kuulasmaa ja Jari Sarajärvi omaa suoritusta loppuun kohti loppua vielä. Nyt puhjaa tuonne reaalille. Tuolla kaksi. Ihan laatimia. Ihan laadimme. Ei, kannattu vejää. Ihan laadimme. Yks putos. Yksi. Vaja. Sen se veti. Näin. Tupakki alle. Siinä. Tämä
tässä muuten hyvä yleisö, eletään siinäkin mielessä jännittäviä hetkiä. Ja yritän muuten puhua sillä lailla, että kaikkialle kuuluisi. Meillä on tilanne tietysti se, että koska tämä Finmetcon alue on laaja, niin kaiuttimet on asetettu sillä lailla, että se kattaisi tämän meidän oman alueemme. Emmekä häiritäisi koko tätä Finmetcon aluetta. Toivottavasti nautitte näkemästämme, vaikka ihan jokainen teistä ei kaikkea kuulekaan. Mutta siis joka tapauksessa kilpailun suhteen mielenkiintoisia hetkiä eletään monessakin asiassa. Niilo Kullasmaa ja Jani Sarajärvi päättävät omaa suoritustaan ihan näillä hetkillä. Mutta olennainen asia on se, että tämän vuoden finaalissa kukaan ei vielä toistaiseksi ole tehnyt numerolla 5 alkavaa suoritusta. Ja näiden kahden miehen jälkeen heitä on enää 2 jäljellä, jotta jännitys tiivistyy. Tehdäänkö tänä vuonna myöskin voittoaika, joka alkaa 5:llä? Sen me tiedämme, sanotaanko, että 10 minuutin kuluessa, mutta vielä hetki on aikaa Niilo Kullasmaalla ja Jari Sarajärvellä tehdä oma suorituksensa mahdollisimman hyvin. Ja näyttää siltä, että Jari Sarajärvi on lähempänä loppua tällä hetkellä, ja kun nuo tuki tuonne kuormaan saadaan, niin katsotaan kumpaa juhlitaan. Taisi olla ihan tämän finaalisarjan tasaisin pari tässä vaiheessa, mutta niin oli kuitenkin, että Jari Sarajärvi taisi pikkusen aiemmin käteensä pystyyn nostaa, ja sitä myöden Sarajärveä kohti käy haastattelu hetkemme. Joo, mulla oli... No niin, Jari, käännytään sunkin kanssa tuonne yleisön suuntaan. Mä en oikein osaa tulkita, sulla aurinkolasit päässä, en osaa oikein tulkita, että mitä oot mieltä, minkälaisen suorituksen pystyt tänään täällä Filmitkossa tekemään? Ihan kohtalainen, vaan tuossa oli kolme 4 issoa yhtä aikaa, niin ei mennyt tasaan vielä. Ja heitto on vähän niin. Paljon sinua jännitti tässä, kun olen teitä katsellut, niin kenellä sitten kädet tärisevät enemmän ja kenellä vähemmän, niin sulla ei enää tärisi. Tärisikö yhtään ennen suoritusta? Ei, minä en osaa jännittää. Sellainen pikkukutina vaan, niin se riittää. Hei, sä oot 14 kertaa mukana tässä loppukilpailussa. Minkälainen kilpailu tämä sun mielestä on? Tämä on erinomainen, että älkää vaan ikinä lopettakaan. Kuulihan järjestäjä tämän. Tämä on erinomainen kilpailu, älkää ikinä lopettako tätä. Tämä oli tärkeä asia. Minkälaisia finaaleita sinä olet ennen tätä päivää sitten omasta mielestäsi tehnyt? Hyviä ja erittäin huonoja. Hyviä ja erittäin huonoja. Et varmaan ehkä kuullut tuossa, sanoin äsken, että Jari Asikainen johtaa tätä kilpailua ajalla 6:06. En tietysti vielä tiedä teidän suorituksestanne mitään, mutta uskotko, että tänään se aika riittää voittoon vai vieläkö se 5:llä alkava aika tänään nähdään? Ei ainakaan minun aikataan mennä alle 6. Ollaan suoritus on hyvä alle 5, eikö alle 6. No hei, Jari Sarajärvi, lämmin kiitos siitä, että olet jälleen kerran mukana. Annetaan aplodit ja kiitos sinulle. Kiitos. Tässä parissa siis Markus Lampela ja Tommi Matikainen. Tavoitteena on se, että jompikumpi teistä kenties suorittaa kilpailun ajassa, joka alkaa numerolla 5. Jos teistä jompikumpi sen tekee, niin te molemmat mahdutte kärkikolmikkoon ja sen jälkeen loppuu historia. Hyvät herrat, tilaisuus on teidän. Ja sitten toivottavasti nyt olette kaikki kuulolla. Jari Sarajärvi äsken nimittäin mietti vähän, että hänen aikansa ei kenties mene alle 5, anne alle 6. Täytyy olla kova äijä, mikäli sen ajan saavuttaa. Mutta uskokaa tai älkää, Jari Sarajärven aika on 6:02 ja hän meni kilpailun johtoon. Eli tällä hetkellä kilpailun kärki siis Jari Sarajärvi 6:02, Jari Asikainen 6:06, Saku Simpanen 6:37. Ja Niilo Kullasmaa, joka siis äsken suorittui tuossa ykkösautossa, teki niin ikään hienon suorituksen. Ja hän on tällä hetkellä 5:ntenä ajalla 6:44. Mutta kärki on siis vaihtunut. 6:02 Jari Sarajärvi, Jari Asikainen 6:06, Saku Simpanen 6:37. Eli nyt ollaan paljon äärellä, ratkaistaan. Nimittäin tämän kilpailun
lopputuloksia. Kuka on puun kuormaaja mestari vuosimallia 2006? Sen tiedämme muutamien minuuttien kuluessa. Markus Lampela tässä ykkösautossa tulee siis Rovaniemeltä. Hän on ensimmäistä kertaa loppukilpailussa. Ja puolestaan Tommi Matikainen tuolla kakkosessa. Hän on 9. kertaa finaalissa. Hän tulee paikkakunnalta, jonka nimi on Valkeala. Ja hänellä on jo pelimerkkeinään yksi mestaruus. Mutta seuraavat minuutit sitten näyttävät, että keitä tänään täällä Jämsässä juhlitaan 30. ensimmäistä kertaa. Joku teistä tituleerataan puun kuormaaja mestariksi ja vuosi on siis 2016. 1030 alkukilpailijan joukosta on siis karsiutunut tälle perjantai-iltapäivälle parhaista parhaat ja niitä parhaita on vain 12. Ja näistä 12 viimeinen pari on tällä hetkellä vauhdissa ja heidän nimensä siis Markus Lampela ja Tommi Matikainen. Teidänkin silmänne sen kertoo, että ihan ilman virheitä ei näistä päättökorituksista selvitä. Ja silmäni kertoo niin, että Tommi Matikainen tuolla autossa numero 2 etenee ehkä hieman parempaa vauhtia. En ole ihan pystynyt tarkkailemaan minkälainen, kuinka paljon Matikaisella kenties siellä virheitä on. Onneksi minun ei sitä tarvitse tehdäkään, koska tuomari tekee sen ja kilpailijana tehtävänä on pikkusilla riskeilläkin painaa sitten tuo paras mahdollinen lopputulos. Ja ainakin tästä mun näkövinkelistä näyttää, että tuo Matikainen etenee tällä hetkellä vauhdillisesti kovempaa vauhtia kohti viimeistä taputusta. Nyt se alkaa hyvä yleensä olla sillä lailla, että aivan viimeisiä viedään ja hetken kuluttua tämä ilo tältä vuodelta alkaa olla vähän ikään kuin ohitse. Ja kerron teille jo nyt, että kilpailun jälkeen, kunhan lopputulokset ovat selvillä, niin suoritetaan juhlallinen palkintojen jako, joten toivottavasti kellään ei ole missään nimessä kiire minnekään, nimittäin nämä kilpailijat ansaitsevat tietysti hurjan määrän aplodeja myöskin siinä vaiheessa. Ja nyt sitten jännitetään, että tässä vaiheessa näyttää tietysti siltä, että Tommi Matikainen tästä parista suoriutuu ajallisesti nopeampana. Mihin hänen aikansa sitten kokonaisuudessaan riittää, sen kertoo tuomareiden tarkka silmä tuossa loppututkiskelussa. Varmaa on kuitenkin se, että Matikainen nostaa viimeisen pinon tukkeja tuonne autoon ja hetken kuluttua nousevat kädet lopetuksen merkiksi. Kiihdytetään kohti Tommi Matikaista. Tuuppa Tommi takaisin sieltä vähän tänne yleisön äärelle, vaikka siellä on näitä onnittelijoita riittää. Niin Tommi, tuu tänne päin pikkusen vielä.
Nyt saa Tommi ihan haastattu rauhassa hengittää. Mitä sanot omasta suorituksestasi? Tuli kyllä nauhalle. Sano sen verran, hei, tuolla on kärkiaika tällä hetkellä 6.02. Mihin riittää Matikaisen evät tänään? Toivottavasti 5. Toivottavasti. Oikeasti jos ollaan rehellinen, toivottavasti menee se palkintopalli. Palkintopallipaikka ja joku tuolta yleisöstä sanoi äsken asiantuntevasti, Matikainen on 3 joukossa silmämääräisesti. Mun tietää tasostakin tuntuu. En tiedä, mutta kuitenkin kiitos Kaitsulle. Hei, miksi sä näin paljon täriset? No tuu ite kokeilemaan. Varmasti tulee. Mä aina sanan kuule, että te teette niin hienoa työtä, että musta ei olisi kuule yhtään mihinkään muu. Nosta Tommi Matikainen, kiitos hurja hienosta suorituksesta. Onneksi olkoon. Kiitos. Annetaan Raimundo taklori. Matikainen. Annetaan vielä ihan huimat aplodit kaikille heille ja kaikille kilpailijoille ihan suunnattoman suuret kiitokset. Ja joku teistä kilpailijoista kiitti jo ansiokkaasti myöskin järjestäjiä. Ja järjestäjillekin voitaisiin antaa vielä yhden lisäaplodit. Henri, tulehan sinä kertomaan Henri Kitula vielä, että minkälaisen finaalin me sinun mielestäsi näimme? Aina on kova finaali. Kiitos kaikille kilpailijoille ja myöskin Sankalle katsoja joukolle. Elikkä sinä kun varmasti kuulit niin ikään sen, että joku kilpailijoista ei nyt muista, että kuka se oli, sanoi, että tämä on niin tärkeä juttu, että älkää vaan ikinä lopettako, niin voisitko sinä hiiopin miehenä sanoa, että ei ole aikomus vaan? Ei ole aikomus, kyllä se näin on. Ei, se oli hyvä kuulla. Tätä iloa jatketaan. Elikkä missään nimessä tämä ei ollut historian viimeinen punkurmauksen mestaruuskilpailu, mutta nyt taitaa olla sellainen hetki, että me siirrymme kohti palkintojen jakoa. Eli kaikki kilpailijat, jos saan teidät tuonne palkintojako podiumin tuntumaan, niin jatketaan sillä juhlallisilla tunnelmilla ihan hetken kuluttua. Ja aloitamme tämän palkintojen jaon ja tietysti naisilla, vaikka tänään emme täällä naisia nähneet, niin osakilpailuissa on tietysti haettu myöskin naisten mestaria. Ja tänä vuonna naisten ykkönen on Maija Hakanpää. Ja Hannu Lamminen, Metsäalan kuljetusyrittäjät ry:n puheenjohtaja. Hannu Lamminen siis luovuttaa palkinnon ja naisten sarjan ykkönen vuonna 2016 on siis Maija Hakanpää. Ja tietysti me muistamme myöskin niin ikään, jos Maija Hakanpää voitti naisten sarjan, niin myöskin veteraanit palkintaan ja veteraani ykkönen Leo Poikkalainen. No niin, nyt saatiin sinne oikea voittaja. Annetaan sitäkin raikuvammat aplodit, eli Leo Poikkalainen siellä veteraanien ykkösenä. No niin, hyvät naiset ja herrat. Ensinnäkin kiitos kaikille teille siitä, että olette olleet kanssamme juhlistamassa punkurmaajamestarin finaalia vuonna 2016 ja olette yhä edelleen täällä, nimittäin nyt on juhlan aika ja kärkikolmikkoa tässä siis juhlistetaan. Ja ilolla kerron teille, että tänä vuonna täällä Jämsässä kolmantena Tommi Matikainen.
Matikainen. Ja suoritusaika tänään 6.27. Ja palkinnon luovuttaa kilpailujohtaja Henri Kitula Hiiabilta. Ja kaikille palkittaville tänään, siis kaiken muun mainen ja kunnian lisäksi, hieno palkintomatka Volvon tehtaille, jonka siis tällä hetkellä juuri siellä Volvon edustaja luovuttaa, ja myös Teboil muistaa kaikkia kilpailijoita tässä palkitsemisvaiheessa. Eli kovasti palkitaan, ja näin siellä siis kolmantena tänä vuonna Tommi Matikainen valkea lasta. Ja sitten on aika jakaa palkinnot tämän vuoden kakkoselle, ja hän on lähes loppuun saakka ykköspaikkaa pitänyt tänään kakkosena, Jari Asikainen. Näin Jari Asikaiselle lämpimät kiitokset ja raikuvat aplodit läsnäolosta ja hienosta kilpailusta. Ja nyt on, hyvät naiset ja herrat, aika julistaa tämän vuoden voittaja. Voittaja saa Hiiabin 2 500 euron lahjakortin ja tämän lisäksi, kuten kaikki muutkin, hienon palkintomatkan Volvon tehtaille. Ja hyvät naiset ja herrat, hyvät Finmetko-yleisöläiset, puukuorma ja mestari vuonna 2016, Jari Sarajärvi. Kolminkertaisena edelleenkin vaan yksin. Näin siellä mainetta ja kunnia ja pystytkin kasvavat sitä myöden, ettei oikein meinaa mukana pysyä, ja siellä palkintoja luovutetaan ja todella kaikki kilpailijat saavat muistopalkinnot tietysti, ja kaikkia kilpailijoita muistetaan myöskin Tebolin taholta, mutta kärkikolmikko lähtee palkintomatkalle Vehon tehtaille ja puunkuorma ja mestari seisoo siinä keskellä, ja hänen nimensä on siis tänä vuonna Jari Sarajärvi ja hän tulee Kuusamosta. Ja 14 kertaa oli mies finaalissa, sanoi, että hyviä suorituksia ja vähän huonompia ja täydellisiä, ei niin täydellisiä matkaa mahtunut. Tänään häntä juhlitaan täällä mestarina. Ja sitten mennään ihan järjestyksessä, muistetaan myöskin kaikkia muita. Tänään ihan hilkkuseltaan mitaleilta tippui 4. sijoittunut Saku Simpanen ajalla 6.37. Viidenneksi tänään täällä Jämsässä suoriutui ajalla 6.41, eli vain 4 sekuntia myöhäisemmällä ajalla Timo Tukiainen. Ja kuudentena palkitaan Niilo Kuulasmaa. Näin siinä Niilo Kuulasmaalle myöskin muistopalkinto. 7. tänään suoriutui Kari Heinonen. Kahdeksantena tänään muistetaan ja palkitaan Kai Sireen. Kaisiren siis tämän viikonlopun, tämän perjantai 8. ja 9. tänään Lauri Kotola.
tämän päivän 10. Janne Pitkänen. Yhdestoista tänään täällä Jämsässä Janne Pitkänen 10. ja 11. Jari Kaarakainen. Ja koska tässä kilpailussa yksikään sijoitus ei ole toistaan huonompi, nimittäin 1,030 alkukilpailijasta karsittiin tämä 12 miehen valiojoukko tähän finaaliin, niin voidaan todeta, että tippaakaan toista vähäisempi ei tänään ole. Tänään 12 Markus Lampela. Ja voittajakolmikko odottaa sitten hieno reissu Volvon tehtaille, eli ei muuta kuin hyvää matkaa kolmikolle sinne. Ja ykkösmies tänään juhlii sitten ja tulevaisuudessa juhlii myöskin Hiabin lahjakortilla. Ja kunhan vielä saadaan myöskin kuohuvat kärki kolmikolle, niin voitte olla ihan varmoja, että täällä myöskin kuohuviini räiskyy ja pyörii ympäri maailmaa, mutta katsellaan sitten, että miten näissä puukuorma- ja piireissä tämä kuohutus suoritetaan. Joka tapauksessa kärkikolmikko tänään. Jari Sarajärvi, Jari Asikainen, Tommi Matikainen. Ja nyt laitetaan sitten kuohuvaa ilmoille ja annetaan raikuvat aplodit vielä kerran. Puukuorma- ja mestari on siis tänä vuonna Jari Sarajärvi. No niin, nyt on vielä kuohut täällä käynnissä. Yleensä tässä kohdassa kannattaa olla aika varovainen. En mä nyt osaa sanoa, mitä he tekee. Siellä otetaan niin jotenkin miehestä mittaa, mutta ei anneta sen häiritä, nimittäin herrat voivat jäädä juhlimaan. Ja teille kaikille muille, kaikille kilpailijoille ihan suunnattomat kiitokset, että olette olleet mukana. Ja kaikille yleisöille niin ikään isot kiitokset. Kiitos yhteistyökumppaneille, kiitos pääjärjestäjille. Ilman teitä tätä kilpailua ei tietenkään olisi. Eli Hiabille, Volvo Trucksille ja Suomen kuljetus- ja logistiikkaskallille lämpimät kiitokset pääyhteistyökumppanuudesta. Todellakin ensi vuonna jatketaan ja tämä perinne ei tähän loppu, vaikka 31. kertaa jo paikalla oltiin. Ja siellä vielä ei muuta kuin kuvailemaan voittajia siellä, nimittäin Jari Sarajärvi nostelee käsiä voiton merkiksi. Puunkuorma ja mestari siis seisoo siellä ja mestaruus lähtee tänä vuonna Kuusamoon.